varmaan, mistä on kyse. Vielä hetki sitten. Olin mun veljen Charlien kanssa. Taikuutta! Hei, Charlie, älä! Ja nyt. Täällä ollaan. Nyt mennään vaarallisille kulmille. Täällä mikään ei ole sitä, miltä näyttää. Mun pitää löytää mun pikkuveli. Mitä tässä sekopääpaikassa tapahtuu? On löydettävä apua. Maksan reilusti. Kulta. Huono homma. Sun onneksi tunnen väkeä kaikkialta. Haluatteko pitää hauskaa? Joo! Huk, huk! Rohkeesti vaan! Seuratkaa mua! Ei, täällä on vaan roskaa. Tulossa ollaan, pikkuveli! Peto irti! Se tulee, se tulee, se tulee, se tulee, se tulee, se tulee, se tulee!